Pihla, minkä takia sä oot valinnut asua kaupungissa? Sanotaanko, että mä oon valinnut sen nimenomaan, että mä halusin asua siis Kalliossa, joka on yksi Suomen tiheimmin asuttuja paikkoja. Ja nimenomaan Kalliossa siksi, että täällä on hyvä yhteisöllinen meininki. Ihmiset haluaa tehdä yhdessä juttuja ja kehittää tätä kaupunkikulttuuria. Tosiaan on niin kuin arvioitu, että vuonna 2050 kaikissa maailman kaupungeissa asuu yli 70% ihmisistä. Eli se, että ihmiset muuttaa kaupunkeihin just noista syistä, mitä sä mainitsit, niin se tuo kyllä tulevaisuudessa varmaan aika paljon muutoksia. Ja ylipäätänsä ehkä toi, että kaupunkirakenne tiivistyy, niin toivon, että tulevaisuudessa se synnyttää sitten enemmän vielä niin eri alojen tällaisia niin kuin yhteistyöverkostoja ja sitten sitä kautta uusia innovaatioita vaikka jakamistalouteen tai näihin tulevaisuuden niin kuin haasteisiin, mihin me tarvitaan niin kuin vastauksia. Kaupunkirakenteen tiivistymisessähän on siis uhkana sit se, että tietyillä alueilla neliöhinnat nousee ja sit siitä tulee tosi paljon eriarvoistumista, jolloin sit erilaiset ihmiset ei kohtaa toisiaan ja sitten ihmisten on aika vaikea oppia myös niinku ymmärtämään toisiaan ja ei synny ehkä samalla tavalla niinku uusia innovaatioita. Tulevaisuudessa niin näkisin, että tarvitaan oikeasti vielä enemmän sellaisia paikkoja, missä erilaiset ihmiset voi niinku yhdessä toimia ja tehdä juttuja, että jos tai kun tila on niin kuin kalliimpaa, niin sit se on niin hankalempi myös löytää sellaista tilaa, että oltaisiin niin kuin valmiita tukemaan sellaista niin kuin epäkaupallista ihmisten käyttöön ilmaista tilaa, joita kuitenkin sitten tarvittaisiin yhä enemmän, että ihmisten välinen ymmärrys niin kuin lisääntyisi. Ja sit sitä kautta voi syntyä myös siis uudenlaisia niin kuin palveluja ja innovaatioita sitten niihin niin kuin haasteisiin. Joo. Ja ehkä tuohon voisi lisätä jotenkin vielä sen ajatuksen siitä, että nyt kun me eletään ympäristökriisin aikakautta ja ehkä ihmiset haluaa entistä enemmän tehdä sellaisia valintoja, että merkityksellisyys ja toisten kohtaaminen ajaa ehkä enemmän niin kuin omistamisen ja kuluttamisen ohi, niin sitä suuremman syyllä olisi tosi tärkeää, että meillä olisi tällaisia tiloja, mihin sitä voisi tuoda. Niin ne voi toimia sit niinku ihmisten tavallaan jakamisen alustoina myös. Yhä enemmän pitäisi miettiä sitä, että miten me voidaan vastata siihen tarpeeseen, että mitä meidän tiloilta halutaan ja mihin kaikkeen niiden pitäisi pystyä. Ja tosi hyvin ollaan nyt jo Setlementtitalolla onnistuttu siinä, että täällä toimii erilaisia ihmisiä yhdessä ja tosi paljon on sitä erilaisten ihmisten kohtaamista.